Tervetuloa Brawl Starsiin ja tänään me saadaan tää muna auki. Iso kiitos jengille, jotka jakso pelata tätä, koska nyt me kaikki hyödytään tästä ja me tullaan siis saamaan uskiin, niin jos mä oikein ymmärsin. Kyllä, Godzilla Bus. Mua vähän ärsyttää, että mä en ikinä niinku saanut yhtäkään legemunaa tässä pelissä vielä, joka ei ole reilu mun mielestä. Eikä oteta käyttöön toi, katsotaan, tossa on siis Bussille kaiken näköistä juttua ja... Mikä pokaaliliiga? Mikäs tää oli? Mä en edes tiedä. Okei, tästä tulee siis vähän tällainen, voisi sanoa unboxausvideo ehkä tyylinen. Nimittäin mä oon taas kerran säästänyt ihan tätä normipassia teitä varten, että avataan yhdessä tää. Ja aina jos tulee pienempi kuin myyttinen, niin mä käyn pelaamassa rähinäpallon, joka on siis mun inhokkipelimuoto. Mä en yhtään tykkää, enkä osaa pelata sitä. Niin otetaan tällainen pieni haaste tavallaan tähän väliin. Lähdetään katsomaan. Tosta noin 500 tehopistettä. Ja nyt please, anna joku isompi kuin myyttinen. Legendary. Kiitos Brawl Stars. Mä tiesin, että sä rakastat mua. Nyt vaan sieltä sitten vielä. Tuliko uusi joku tyyppi? Ei vitsi tämmöstä. Mut no joo, ei ainakaan tullut. Hei, huonompi kuin myyttinen. Noni, sitten vähän näitä. Mitäs nää nyt olikaan? Mä en ikinä muista. Krediittejähän ne oli. Noni, ja sit anna toinen. Okei, näyttää hyvältä. Nouse vaan, ei hätää. No, melkein. Ei, heti joudutaan mennä inhokkipalloon. Otetaan vielä kolikot tosta haltuun. Eikä lähetä sitten rähinäpallon puolelle. Okei, mua nyt jo vähän ärsyttää. Tää koko rähinäpallo. Mä otin Bibin. Mä en edes tiedä, onks Bibi edes hyvä oikeasti tässä pelissä. Tai siis on se hyvä tässä pelissä, mutta onko se hyvä tässä pelimuodossa? Sitä mä en vaan tiedä. Syöttöä kehi! Yes! Mikä peli! Kerrankin joku syötti. Yleensä kukaan ei syötä ja sit me hävitään aina sen takia. Tää Bibihan on yllättävän hyvä tässä pelissä. Mä vaan ryysin täältä läpi. Ei, miten? Se käytti spessu. Mä olin ihan varma, että mä saa sieltä. Kävin ylimieliseksi. Juostaan vaan karkuun. Bibi oli itse asiassa yllättävän hyvä tässä pelimuodossa. Anna please, mä en enää jaksaisi tota pelata. Näyttää huonolta. Ei näin. Voisin vähän Bibi kehittää. Otetaan tosta itse asiassa seuraava. Pykälä. Noin. Ja hei, sanokaa kommenteissa, mitä näistä kannattaisi ottaa, kun mä en ikinä oikein tiedä. Mut mä otan nyt tän suojan vaikka tähän. Kai se on ihan ok. Noin. Jatketaan täällä Bibillä, kerran tää oli niin hyvä. Isät on täällä. Morjesta, faija. Ja sieltä goal. Let's go. Miksi mä oon nyt näin hyvä? Varmaan teidän takia, kun te katotte ja ootte tilannut kanavan. Kiitos siitä. Ei Dynamikeista päivääkään. Noni. No! Trickshot! Ai. Bibi on OP näköjään tässä pelissä. Mitä? Monsterimunia tulee vielä. Tiettekö te niitä koodeja, mitä on ollut jotain ylös, alas, vasen, oikee? Kokeillaan alas. Ylös, oikee, vasen. Okei, mitäs me ei sitten ole kokeiltu? Oikee, alas, vasen, ylös, oikee. Vasen, alas, oikee, ylös, vasen, alas. Mitä? Lopeta! Vasen, ylös, oikee, alas, vasen, ylös, oikee, alas, vasen. Ylös, oikee, alas, vasen, ylös, oikee, alas, vasen, ylös. Lopeta. Mitä? Tää on ihan crazyn näköinen. Musta Super Ranger, bro. Olisi voinut kyllä tulla uusi joku pelattava hahmokin, mutta joo. Siinä oli salainen koodi teille, miten saa legee. Nyt sitten seuraava. Please, isompi myyttinen. Ei vaan. Mennään sitten pelaa sitä palloa. Noniin, täällä ollaan. Kaikkien rähinäpallojen pelätyin mestari jo täällä. Ei, heti kuolin. Petinkö joukkueen? No petin, koska Barley oli yksinään tuolla. Älä ota Barleyta oikeastaan pelimuotoon, please. Älä vain otetaan.
Ei! Vitsi, mä melkein feilasin ton näyttäkötä. Kyllähän te näitte. Okei, nyt ne saa maalin aika varmasti, kyllä. Se oli siinä. No, ei voi mitään. Välillä hävitään, tai yleensä mä häviin ja harvoin voitan oikeastaan. No, toivotan, että nää tarjoilisi vähän parempaa nyt meille. Harvinainen. Älä jaksa tämmöstä. Mä en halua enää pelata tuota rähinäpalloa. Nyt vaihdetaan hahmoa kyllä johonkin muuhun. Otetaan Brock. Mä kokeilen Brockiin. Mä voin ehkä vähän mennä flexaa tällä tiettäkö skinillä, minkä mä just sain. Mä uskon, että tää skini tuo nyt voimaa meille. Hyökkäykseen! Ja sieltä sai! Let's go! Kuka ei ollut puolustamassa senkin nyypät? Noin! Nyt meni hyvin. Mut Brock ei ollut kyllä sellainen paras hahmo kuitenkaan. Sieltä avataan sitten myyttinen. Kiitos! Superharvinainen. Nouse... Ei... Voi. Ei vaan. Ei vaan. 7 vielä starroppia. Toivottavasti 7 peliä. Se ensimmäinen alkoi niin hyvin. Musta tuntuu, että mä otan sen Bibin. Oikeasti Bibi vaikuttaa vähän jopa OP:lta tällä hetkellä. Kumpikohan näistä? Kunnari vai lyöntivalmius? Bibi liikkuu 12% nopeammin silloin, kun keltainen palkki on latautunut täyteen vai kun keltainen palkki on latautunut täyteen. Bibi kärsimä tuho. Varmaan tää on parempi. Ota kiinni se! Ota kiinni, jos saat. Ei, mitä sä teet? Sä annoit se sille suoraan olivahille. Joo, otappa pallo tosta. Ei, me ei tarvita sitä palloa. Mene pois! Mene pois se pallon kanssa! Oh my... Noni, okei, mä en tiedä, oliko mun rekordi katkenut jossain vaiheessa ilmeisesti. Mä avasin yhden munan tossa ja tehnyt kaikenlaista muuta hauskaa, mutta nyt se on ilmeisesti katkenut tässä välissä sitten. Tosi hauska juttu. Mä en tiedä, kuinka pitkälle te olette nähnyt tätä videoa tässä. Mut nyt ollaan niin sanotusti pelikentillä taas jälleen kerran. Mitä? Miten se sai tonne vielä? Se just laukas jotenkin. Voi vitsi, nyt ärsyttää kyllä aika pahasti. Sai maalin tuolta tehtyä. Joutuu vaan kämppiin varmaan tässä. No, ei. Toi koltti, sä olet ärsyttävä. Olet koltti ärsyttävä, tiesitkö? Nyt varmaan pitää venää taas vaan spessua, että ne tulee tarpeeksi lähelle. Ottaa kiinni sieltä erittäin loistavasti. No... Oi vitsi, ne oli kyllä hyviä pelaamaan, täytyy myöntää. Huomasitteko muuten, että Storessa on ilmaiseksi haulikkotaituri Shelly, joka kannattaa muuten kaikki käydä hakemassa. Tää tuli sen takia, että Squad Boosteria on ladattu, oliko se 20 miljoonaa kertaa, niin me saatiin kaikki nyt tällainen. Tää on aika hienon näköinen skin, mä tykkään kyllä tästä. Saatiin vähän pelaajatunnuksia tällaisia. Käydään tietenkin katsomassa. Kaikkihan tätä varmaan käyttää nyt tällä hetkellä, mutta tää on vähän tällainen anime-tyylinen. On hieno. Ja suosittelen käydä nappaamassa itsellekin talteen tää. Okei, oli pakko käydä tarkistamassa, missä kohtaa tai video siis katkesi. Ja se katkesi level 11 ilmeisesti. Eli teillä jäi 3 stardroppia näkemättä. Ei tullut mitään hyvää niistä, joten jatketaan 19. Ja nyt vaan toivotaan sitä kultasta tai punaista. Alkaa hyvin, mutta lopahtaa kuin lehmän häntä ilmeisesti superharvinaiseen. Oho, rupeaa vähän kyllästyttää rähinäpallo. Vaikka me ollaankin voitettu suurin osa, ollut kyllä hyviä pelejä, mitä te ette nyt edes nähnyt kaikkia, mutta kuitenkin. Okei. Nyt lähtee Nita ainakin vaihtoa vähän sieltä, ja sit lähtee... Ai karamba, mamma mia. Oh, siellä oli yllätyshyökkäys. Lopeta! Karhu. Käytit spessua turhaa. Noob. Noi ja sieltä. Vitsi papaa bear, mä vihaan sua. Ainakin palloa pois, jos ei muuta. Jos ei muuta, niin se ainakin vähän auttaa. Okei, tiukka matsi. Täytyy sanoa kyllä. Vitsi mä en saada tätä palloa, näin vihalliset tuli tuolta. Meneekö nytten tasuriin jälleen kerran? Toi Nitan baba bear on kyllä ärsyttävä. Nyt ois äkkiä tultava otteluun. Näittekö, kuin lähellä? Otat se pallo nyt ja ammu se pois. Oh no. Mä feilasin, kun mä en saanut heti sitä palloa. Monta meillä on 3 starroppia vielä jäljellä. Toivotaan. Noni, superharvinainen alkaa hyvin taas. Mutta siihen jää. Kyllä. Hei, meillä on spaikkikin kohta täynnä, niin mä pääsen silläkin vähän pelleilemään sitten. Vielä 2 viimeistä starroppia. Pian tulossa sieltä ja jatketaan nyt tätä bravoolia. Tästä hyökätään ja trickshot! Ei!
No ainakin sai maali. Ei tullut trickshottia laatikon kautta, mutta maali saatiin, se on tärkeintä. Mihin Leoni meni? Ei Leonia näyttänyt missään, joten se oli siinä. Nopea matsi, helppo botteja vastaan. No niin, nyt oikeasti, sun on pakko tehdä se. Harvinainen. Miksi? Miksi tää peli ei tykkää musta? Mä oon sen huomannut. Sitten vaan jatketaan. Ei se auta kuin jatkaa tätä peliä. Ei, vitsi. Ja sieltä veti heti. Mitä? Okei, toi oli tyhmä veto multa. Miksi mä syötin tonne alaspäin? No mutta ei se mitään. Odotellaan. Ja mitä? Veti mut saman tien sileeksi Dynamikin kanssa. Nyt mikä sun nimi onkaan, niin nyt et jää sinne yhtään struggleemaan kuule. Nyt vaan odotetaan, että spessu tulee täyteen. Okei, ei tullut täyteen. Apua! Chuenga! Chavadubidabada! En mä voida tehdä mitään tässä. Siis nää on ihan jotain OP-pelaajia. Joo. Selvä. Se oli kyllä ylijuoksu, jos joku oli ylijuoksu. Viimeinen yleensä tuo onnea, joten kato superharvinainen. Vaipataan ylös. Alas. Oikealle. Kolikoita ja viimeiset tosta krediitit vielä. Tosi lähellä on jo spaikki, mutta se on yksi peli vielä. No niin, tervetuloa jännittävään viimeiseen otteluun. Nimittäin nyt me aiotaan. Meidän on pakko edes voittaa tää matsi. Noin. Ja ottaa sieltä! Woohoo! Sieltä saadaan ainakin 1-0. On hyvä olla. Te tiedätte. Ja sieltä tykittää vaan suoraan maaliin. Me ei jäädä mitään kikkaille, koska sit me hävittäis kuitenkin. Aika nopea viimeinen matsi oli. Ihan kiva oli pelata. Otetaan tästä vielä. Saadaan viimeinen stardroppikin. Ja sekin ylläri tulee harvinaiseksi. Kiitos, jos katsoit videon. Muista tilata myös kanava ja paina peukkua videolle, niin mä oon kiitollinen siitä. Nähdään taas. Se on morjesta.